Ui vitsiläinen, mitä mä teen? Mitä mä teen? Apua, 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 apua. Ui vittu, apua. Toi tulee liian nopeasti noin kiehkykset. Oh, saakeli, saakeli. Me ollaan Sappeella pitkästä aikaa. Mulla on mennyt viime kausi silleen, että mä en ehtinyt tänne ollenkaan. Ja sulla on vielä pidempi aika, kun sä oot viimeksi ollut pyörän selässä. Joo, mä oon siis ehkä 10 vuotta sitten kerran täysin mistään tietämättömänä sun houkuttelemana ehkä jonkunlaiseksi laboratoriomarsuksi sinne. Joo. Tai törmäystesti nukeksi. Joo. Jäi kyllä niinku siitä keikasta. Vein sut Tornariin silloin, kun Tornari oli vielä useamman naksun hardcorempi kuin se on nykyään. Niin mä siis ajattelin, jotenkin mulla ei ollut mitään käsitystä alamäkipyöräilystä. Mä en ollut kuullut enkä nähnyt koko lajia niin kuin millään tavalla. Ja mä ajattelin, että se olisi jotain ihania semmoisia tasattuja teitä vaan alaspäin. Mulla oli siis aivan joku naivi. Niin mä saavuin panssarit päällä, niin sä olit vähän silleen, että eikö toi Janne on vähän liioittelee? Tarvitseeko tossa nyt oikeasti tommosia juttuja? Kyllä. Ja mä olin kysynyt sulta silloin, että oot sä niinku maastopyöräily, ja sit sä olit vastannut mulle vaan joo, totta kai. Ja sit selvisi, että sun maastopyöräilyt oli niinku kouluun. Mulla oli ala-asteella maastopyörä. Niin, kyllä. Mä pyöräilin kouluun. Ja Nokialla ei hirveästi se keikka päättyi, niin sä lausuit kuolemattoman palautteen, että Janne, mä oon ollut Etelä-Sudanissa sota-alueella, ja tää sun laji on pelottavampi. Tällä pohjustuksella meni sitten niin kuin 10 vuotta ennen kuin mä sain sut puhuttua uudestaan tähän näin, mutta täällä ollaan. Sappe kutsui meidät tänne ja majoittaa meidät mukavasti. Kiitoksia Sappeelle. Ja Sappe on edelleen varmaan aika lailla Suomen suosituin bikeparkki ja mä uskon, että se on hyvin pitkälti sen takia, että se on hirveän aloittelijaystävällinen. Eli, tää oli se myyntipuhe, millä mut saatiin tänne. Tää aloittelijaystävällisyys. Siellä on runsaasti koneella tehtyä leveätä kaistaa, että ei ole niinku mikään pakko aloittaa suoraan juurakkakivikosta. Ja se on musta tärkeää, koska tämän lajin kasvaminen niin kuin jotenkin sellaiseksi kuin esimerkiksi mitä laskettelu on, että otetaan mökki jostain ja mennään koko perheen kanssa viikoksi sinne, niin vaatii sitä, että rakennetaan mahdollisuuksia niin kuin harrastaa ja aloittaa niin kuin hyvin eri taustoilla ja kokemuksilla ja ilman, että se on sellaista, että vaaditaan sitä, että kokee itsensä henkensä uhatuksi jatkuvasti. Kyllä. Täällähän sä lupasit, että eikö täällä saa lisämaksusta apupyörät? Niin. Eikö se mennyt niin? Just näin. Joo. Eli me suunnataan välinevuokraamoon. Sappeella on kattavasti pyörää ja varusteet tarjolla. Keksitään sulle sopivat sieltä päälle ja sitten lähdetään ruksimaan, että mihin asti Petrin kanssa tänä viikonloppuna päästään. Nämä on valtavat mannerlaatat tässä. Joo, just ne. Kyllä, ja tykit. Sitten sulla on selän puolella tommonen vyö. Ihan varma, että mä en saa mennä tää auki. Mutta mitään paitaa tarvi. Se on aika hyvä tolleen. Mä ajattelin kanssa, että eikö tää ole edustava. Saataisiko me grillimakkara sulle käteen jostain täältä? Siis... Täsmään. Ei siis, en mä pääse tähän. Onneksi täällä on apulaisia. Mä nyt laitoin sen tähän jalkaan. Toivottavasti mä arvasin oikein. Joo, kiva. Pitääkö tää laittaa niinku tiukalle, löysälle? Silloin tietysti se pysyy paikallaan, mutta... Ettei rupea sinettää jalka sitten missään vaiheessa. Okei. Joo, isoin juttu, mikä niissä pitää testaa on se, että se ei tavallaan lähde liukuun nilkkaa kohti. Joo. Ja sitä helpottaa, että noissa suojissa ihan sikana se, että siinä on toi sääriosa, niin se vähentää sitä kuinka helposti se liikkuu mihinkään. Se näyttää ihan vakuuttavalta. Vedä vielä toi toinen lahje alas. Onko nää tosi kireellä tai löysällä tai jotain? Ja silmälasit saa pitää. Joo, ota pois. Noin. Poskipalat pitää olla pikkusen semmoinen, että ne vähän tuntuu liian piukoilta, niin sitten se pysyy hyvin paikallaan eikä heilu. Nyt se näyttää aika hyvältä. No niin, tää on Jannen housut ja paita, niin pitäisikö mun laittaa kengännauhat kireelle? Tää on semmoisessa niinku... Kannattais. Joo, mulla on raskaat luut. Hauraat, mutta raskaat. Joo. Se näyttää. Pyöräautoja vissiin aikaisemmin. No, joskus. Joo, me käydään läpi kaikki perusjutut seuraavaksi. Alright. Petre saatiin pyörä, niin ruvetaan katsoa vähän pyöräilyn perusteita sulle. Sä unohdat näistä puolet, kun mä näitä tästä sepostan, mutta sä haluisit, että sulla on aina semmoinen olo, että sun paino on noiden polkimien päällä.
Eli riippumatta siitä, että oot sä menossa niin kuin ylös vai alas vai tasaisella, niin sä haluisit, että sä et niin kuin makaa näitten ohjaustangon päällä, vaan että sun niin kuin massakeskipiste on. One eternity later. Tuossa lukee, että erittäin helppo ja hyppyreitä. Niin, Miten sä selität tämän ristiriidan? Siinä ei ole mitään ristiriitaa. Hyppyrit on se nautinto, mitä varten tänne tullaan. Pääsitte Petrikämiin ja Petrin tasan ensimmäiseen laskuun, niin mennään ihmettelee. Haluat sä, että mä menen edeltä vai haluat sä, että mä tuun perässä? Edessä ja sit saadaan... tekee, mutta nyt kun on ensimmäinen lasku, niin... Ne, saadaan paremmat maisemat, kun on komea kaveri tässä edessä vielä. Just. Ja mä saan turvallisesti sun leveiden hartioiden takana. Vesisade loppu, mutta niinku satula on litimärkä, niin perse on sitten ihan märkä, niin pääsee olemaan edukseen taas. Lähdetään. Noniin, lähdetään. Muista se ajoasento, eli älä ole liian... Eli lähdettiinkö me nyt tuohon helppoon, jossa on niinku näitä hyppyreitä? Noniin. Oi morjes. Ei mitä mä ei saanut jarruttaa kaarteessa vaan niitä ennen. No, nyt meni kuin kaarteessa. Ui. Mä tuun Janne kohta sun päälle. Pikkusen käytiin jarrua tuossa lopussa. Älä mene kummastakaan noista. Kiitos tästä vapautuksesta. Ai kamalaa. Oi vitsiläinen. Punaisella on merkitty hyppyreen nokat aina. Just, mä pysyn niistä kaukana. Oi vitsiläinen, ei kamala. Oi voi paljon. Apua. Nyt hengitään syvään. 4 hengitys. Puros oli apua. Ei. Laitetaan karmeita. Vitsi. Rupee oikein jalka kramppaan suurin piirtein jännityksestä. Nyt vaan rentoutta. Apua. Tässä oli tää nyt tää. No niin. Se on aika vaisu. No niin, ei hitto. Näistä ei pitänyt mennä. Perhana. Apua. Oi, että. Mitä mä koko ajan rikon näitä omia sääntöjäni? Ei voi totta. Ei perhana. Oi vitsi. Nyt rupeaa vähän tuntua käsissä toi tärinä. Joo, eka lasku ja housut kuivana. Siis kaikki mitä sanoit unohtu. Ei niinku mitään käsitystä, et jotenkin semmonen niinku pieni kehosta irtaantumiskokemus siinä mielessä, että jotenkin sitä vaan tuijottaa sitä rinnettä ja on silleen, että apua mitä mä tähän päädyin ja mitä mä nyt teen. Joo. En mä tuun perässä. Noniin. Apua, täällä on ruuhkaa. Oi. Suosiolla. Ui, täälläkin on joku apua. Ylläri. Niin, otetaan nyt pikku hyppyri tosta. Katsotaan. Oi saakeli. Henki mennäs lähtee. Sanoin, että jos sä näet punaisia viivoja, niin älä aja. No mä halusin testata, mutta eihän sehän oli ihan järjetöntä heti. Ei mitään järkeä. Aha, sinne. Noniin. Joo, jos oot aloittelija, niin välttäkää tosiaan näitä oransseja viivoja. Aivan hirveetä. Oi että. Mä tajun miten noi pystyy vetämään. Ei morjes. Oi vitsi. No niin. Hoppa, meinas vähän läikähtää.
Jotain mä en siis niissä semmoisissa isoissa kaarteissa niinku ymmärrä. Eli, koska musta tuntuu, että aina tuntuu, että mä oon just menemässä niinku niistä yli. Sä haluisit aloittaa jo, kun siinä kohtaa kun se alkaa se käännös, niin sä haluisit aloittaa niin ylhäältä kuin sä pystyt. Joo. Koska mitä alempaa sä aloitat, niin sitä jyrkemmäksi se muuttuu se käännös. Eli autokuskit sanoo, että sä avaat sitä mutkaa, kun sä aloitat sieltä niin kuin heti kun mahdollista, niin sieltä ylälaidasta. Joo. Niin siitä tulee tavallaan loivempi, pidempi kaari. Ja sitten heti kun sä oot aloittanut sieltä ylälaidalta, niin sä haluaisit siirtää katsetta sinne, missä se käännös loppuu. Ja tosi pitkään aidot haluaa tuijottaa siihen niin kuin puoleen väliin, mikä no siis on todellakin haluaa. Joo. Mikä saa sulle pään kiljumaan, että mä menen ihan liian lujaa, ja sit sä teet jonkun epätoivoisen jyrkän riuhtasun siinä. Kun taas jos sä saat siirrettyä katsetta vähän kauemmaksi sinne, niin se tuntuu, että itse asiassa mulla on pitkä rauhallinen kaare tässä. Jarruta pikkusen enemmän, kun tää tuntuu tarpeelliselta, kun sä meet sinne käännökseen. Joo. Koska sitä on vaikea arvioida sitä, kuinka paljon se todellisuudessa kiihtyy sen käännöksen aikana se vauhti. Ja sen takia se niin kun, paras fiilis siihen ajamiseen sekä kontrollin että sen sujuvuuden kannalta olisi se, että sä otat mieluummin liikaa vauhtia pois ennen kuin sä tuut sinne käännökseen. Sitten sulla on semmoinen olo, että tämähän on hyvin kontrollissa, mutta koska se kiihtyy sen käännöksen ajan, niin sä tuut itse asiassa kovempaa ulos sieltä käännöksestä, kuin jos sä tulisit kovaa sisään sinne ja sit sä jarrutat kauheasti siinä käännöksessä. Joo. No, mennään, mä sanoin sulle, kurvitellaan läpi. Joo, nyt ei haita teknistä suoritusta meikäläisillä, vaan selviytymistä. Eli tämä kerrottakoon kaikille katsojille. Silti miettii noita, mitä ollaan käyty läpi. Yritän toki. Just niin, oota mä mietin sitä asentoa hetken. No, enpä ehdi. Vähän liian alhaalla. Opit luottavaiseksi. Opin luottavaiseksi. Se on... Hoppa. Issoak. Ei hittolainen. Oi vitsi. Ei nyt mä unohdan jo kaikki tässä vaiheessa, kun nyt 2 hyppyriä tuli alle. Mitä täällä tapahtuu? Mitä täällä tapahtuu, hei? Ei tässä ei lukenut sopparissa mitään tästä. Mä olin nyt just niitä niinku kuolemankouru karahkaosastoja, mitä... Onneksi tää nyt ei ole ihan niinku metsän ympäröimä, että todennäköisyys siihen, että ajaa puuhun, niin on niinku lievästi pienempi. Ei, älä mene eteen. Pysy takana. Pysy takana. Joo, pysy takana. Oi. En purista. Ihan vähän vaan. No niin. Kyllähän tää ajoasento on tässä niinku tää homman nimissä. Nythän mä taan tajua. Oi vitsiläinen. Se on hyppyri pois siitä. Mene ohi, joo. Rappi, niin kierretään. Eli oikealle. Ei kun kumpi? Tänne. Ei kun vasuit, toi supersonikki. Okei. Mä luulen, että se... mut tänne. Joo. Okei. Oi vittu, tässäkin on droppi. No niin, ihan hauska. Tää on hauska. Ei oo hauskaa. Ui vitsiläinen. Oho, kumpas tän mennään aika tonne rollercoaster. Apua. No niin, seuraavaksi sitten rollercoaster. Joo. Mennään tää supersonikki nyt läpsytellään tää ensin. Ui vitsiläinen, mitä mä teen? Apua. Oota lasi, Anne. Siitä kun elämässä sai sanan varmuudet, on tullut jo kaiken kauhean yli. Niin. Mut tossa on tommonen niinku kuolon tommonen... Tossa on tommonen niinku siis keskellä jyrkännettä on tommonen ihme kuoppa. Ai vittu, niin se maan menee siitä, voi perse. Ei. Matala ajoasento, voi perse. Se on niin epäintuitiivinen. Ootas. Pikkusen peruutusta. No niin, matala ajoasento. Herrekyyden. No niin. Jarrua pikkusen tässä painellaan. Oi vitsi, mä pääsin siitä.
Ai vitsiläinen, mä pääsin siitä. Ai vitsiläinen. Hei, turns out. Mä todellakin tiedän, miksi olit punainen. Joo, ja sitten Jotenkin se vaan unohtuu. todellakin, ja todellakin myös sillä ajoasennolla on niinku merkitystä. Et se on tää homman pihvi ja Kyllä. Se sämpylä. näytti nyt ekaa kertaa tosi hyvältä sulle siinä ylemmässä jyrkässä kohdassa. Siinä kohtaa sä tajusit, että tälleen. Joo. Se on hassua, kun helpoissa kohdissa ei tee mieli liioitella sitä sellaiseksi. Joo. Mutta kannattaa sitä alkuun tavallaan pitää vähän niin kuin korostetusti sellaista, että hei, mä ajan hurjaa juttua asentoon. Koska se tuo vakautta ja se tuo tehojarrutuksia ja se tuo niinku kaikkea sellaista, niin melkein kannattaa liioitella, että ei silleen pystyisi tälleen kurkiin, että mitä tuossa. Joo, mun ylväs ryhti, niin se nyt jää unholaan tässä. Tervehdys nyt kaikki hurjat, tässä ei ole enää mitään. Ei oo mitään. Katsotaan. Apua. Mutta olihan se vitsiläinen. Ei oo mitään enää. Ei oo mitään. No, mihin se Janne katos? Menikö se tosta? Oi vitsiläinen. Pyyhkästä. Ei oo mitään enää. On tässä nyt jotain. Ai, punainen hoida. Vitsiläinen. No niin, lähtee. Painopistettä alhaalla, eli ei persettä pitkälle, vaan painopistettä alhaalla. No niin, jotenkin sille. Taas tosta pientä hyppyä. Pientä hyppyä. Mä vähän kokeilla. Sukuluku, oi! Oi vitsiläinen, tää oli. Kumpi tästä oli? Kumpi oli vaikea? Ei, mä nyt törpäsin empiin. Tää oli ehkä se helpompi. Joo, perse. Noin, se menee. Vahingossa meni hyppäristä. Big mistake. Onkas ne Supersonic? Meiks mä oikeeseen? Joo. Katsotaan se, kun isäntä näyttää. Yes. Ai, toisenkin kertaan nähtynä, niin kyllähän se on hyvän näköinen. Siis mies, mutta on se hyppykin ihan hieno. Okei, nyt saatiin vähän vauhtia tähän. Nyt saakeli. Oi vittu, apua. Toi tulee liian nopeasti noin kiehtykset. Saakeli. Ei pidä kädet jarrulla, patroneja matalalla. Painopiste. Nyt mä lähtin ehkä vähän liian reteesti näihin. Ai, fuck. Tässä voi lähteä niinku keuliin tää homma. Liian nopeasti. Mamma mia. Ai, muutama kerran hirvitti kyllä. Kuinka se meni? No siis varmaan paremmin kuin edelliskerta. Muutamassa kohtaa oli sitten, että okei, nyt lähti reteesti, että tiedätkö, tässä nyt oli oikeasti vähän vaaran tuntua. Että jotenkin oli vähän liiankin, että kyllähän tää nyt menee. Onhan näitä mutkia nähty. Pahoittelut kansalle, jos sokaistutte valkoisesta miehestä, mutta otetaan loppulätinät tältä päivältä Sappeen tähden Borealtaasta. Kuis se meni? No lähdetään alusta, eli ekan 3 laskun jälkeen sä vihelisit pelin poikki ja sanoit, että toi näyttää aika tiukkaan sävyyn, toi näyttää vaaralliselta, että nyt otetaan vähän niin kuin asentoperusteita uudelleen ja harjoittelua, ja mä olin vähän siinä vaiheessa, että tästä ei tule mitään. Tää nyt oli niin vika, itse tästä tulee pitkä viikonloppu. Mutta sitten se, jotenkin se asentokoutsaus, kumminkin hiffasin sen paremmin siinä. Ja sitten se seuraava lasku, siinä oli semmoinen pieni nanosekunti,
että mä ehkä oivalsin, että miten se asento olisi, niin kuin pitäisi niin kuin tavallaan olla, tai jonkun häivähdyksen. Ja sitten sen jälkeen se varmaan laskulta rupesi niin kuin helpottaan jopa niin, että välillä oli itse asiassa ihan tosi hauskaa. Välillä mennä suota keulimaan vähän liikaa itseluottamusta ja sitten meinattiin mennä sarvien yli, mutta niin kuin ehdottomasti plussan. Se kuuluu osaan lajia. Kyllä. Hyvä. Huomiselle on ohjelmassa ainakin tälle kaudelle uusittu S-linja, jossa olisi isoa kivimuuriloikkaa. Mä ajattelin, että sut täytyy ainakin viedä vilkaisemaan aikaa mustaa. Alright. No mutta huomiseen lisää. Senselle, kiitos. Kiitos. Huomiseen.